Mennät syykkä? Tulet varmasti näin. Hei, aloitit sä just. Aloitinpas. Me aloitin se äsken, mutta kun se feilas. Tästä toisesta vlogista ei nyt tuu yhtään mitään. Eikä mä niin paljon tarvitse. Kävellään tuota kautta. Häh? Kävellään tuota kautta. Ai oikein. Niin. Kun ei vitti sä ihan keskellä tota vitu tietä, missä on helvetimoiset pärinät, niin kävellä. Perin. Mikähän tossa on tollaista rappusta? Vittu kävelit nää kouluun 25 Me minuuttia. kävellä kovempaa. No sillä on kyllä mitään väliä, jos me kuvataan 10 minuutin vlogi. No sanon vlogiksi. Älkää dissakko, jos sanon vlogiksi. Ja jos se menee vähän. Pyörällä ajamista tulee taas joku Montas kertaa sä et sanonut? 6. 10. Lähellä. Tumera vitsit päällä. Mihin me silloin ajettais rantakylään? Liikaa pärinä. Olisiko se asia, jos ne olis jotain paneeria tai jotain asfalttia ne rataa siellä? Olisiko ne skuutilla? Kuka ajaa siellä BMX:llä? No vittu. Ihan yhtä pahaa täällä tulee paneeristakin. Perhana. Ei, älä rupea sataa. Älä. Shut up. Tippuuko puista? Pitää käyttää se päällä. Hiha saattaa näkyä. Päällä. Ai niin joo. Tumella vitsit päällä. Nyt tulee niin iso pisara. Tän takia vlogi on perseestä sateella. Ja kaatosateella. Tuu täällä kaatamalla. Satapas. No ei vittuus. Mä uppaan nää 2 videota nää. Siitä vaan. Keksitään nimi. Siiskonen ja Suu Vehtäs on. Se on nimi. Ei oo. Pois se pois. Ulkot. No, Käydäänkö ostaa huomenna voissa paistettuja mulkkuja? mulkui. No tuossa nyt. Voissa paistetut mulkut. Kuvaa sieltä. Shut up. Ei. Käväks Ursissa? Joo, mene vaan. Sori, mä kuvasin sun paita. Jaha. Ja mä kuvaan edelleen mainostusta. Perkele. Uusi. Ja sun kengät. Joo, kannattaa ostaa aikalla. Koko 198. Perkele kun 100. 41. Nyt on pakko päästä johonkin sateisuojaan kuvaamaan. Mennäänkö? Niin mennään. Mihin mä mennään? Seuraavalle tällä Kuvaa siellä välillä aika raskasta. Se pomikenlainen aina. Mikä? Joo. Mikä? Tuo on hyvä. Vittu täällä sataa kouta. No niin, 100. Pidä siellä kameraa. No ei. Siellä. Mä laitan sen hihan. Ihan. Täällä sataa nyt sen verran, että voi vittu. Kuvaa. No vittu 3 minuuttia kaatosadetta ja minun hihaa. Ihan samaa. Kuvaa siellä. Lopeta se vähän. En. Noin. Ei tää tässä kastu mitään. Sori, tässä tulee ehkä aikaa vlogis. Loppi. Koska sade. Täällä sataa niin paljon, että tehdään vaikka 5 minuutin, jos se käy siu. No en mä tiedä. Minä tiedän. Minä tuon auton jälkeen yli harmaata Corolla-massa. Siinä näette senkin, kohta tulee noin. Auga. Mennään yli. Auga. Auga. Mun kädet on ihan litimärä. Befei. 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 Pidä siellä kamera. En. Pidä. Ei varmasti pidä. Nyt mä todistan sen iPodilla kuvan. Patchilla. Nyt se vähän tuntuu, että sä sanoit jo toinen. No en sanonut. Ihan varmasti. Vittu mihin sä menossa? Eikö meidän pitänyt mennä seurakuntaan? Ei. Sinne läkärille. Jaa. Minä kyllä kysyn mennäänkin seurakuntaan. Mutta mennään vaan tulla. Perhanan sade. Ja ajatuksen kulku. Mun... Ajatukseen, kuinka paljon saa. Sai. Teidän kajarit siis ei oo mennyt paskaksi, vaan mä sönkötän. Se
osaa puhua suomea. Mä en osaa puhua suomea, koska mä oon Afrikasta. Ei, ihan Mikkelistä. Onko tosi? Vittu. Sä oot satana Juvalta. Juvalta. Sinä puhut vähän tieltä. Se johtuu siitä, että mä puhun vähän tällä pohjoisen murteella. Pohjoisen, vittu hyvin sä puhut. Pistäkää, että kommenteihin jotakin. Ei. Niin kautamerkkiä ei sada. Niin kuin Minecraftissa. Ei sada väliin. Ja Yksi. sit se meidän... Mikä meidän nimi voisi oikeesti olla? No etkö sä muista? Sä oot tumma. Ei kun mä oon tummeisen. No niin on, mutta... Niin on! Niin on. Niin, Tuu hamsterit saa. meidän pitäisi nyt jumalauta keksiä se nimi. Ei se haasta. Olla vaikka puu. Mikä? Puukko. Kuukko. Niin. Tässä kassitetaan naula-aita. Joo, tää on niin märkä, mennään tuolta. Ja ujatusten mulkku. Siellä on ihan litimärät. Ei kun. Tuolla taisi sellaista olla. Se oli kohta sensuroitu. Mainos. Sensuroitu. Meinasitko sä tehdä oman vlogin? Niin. Mä puhun, näyttäkää tän. Joo, nyt rupee sataamaan. Ihan liikaa äkkiä sisälle. Tai ei sisälle. Ei se siua kuva. Nyt pitää nyt pitää puhua sen verran kovempaa sitten, että kuuluu. Mä en jaksa pitää takamera. Hyvin sä menet. No. Tässä on meidän tämänpäivä striimi. Katsotaan vesistä. Striimi. Niin. Live striimi. Niin, live striimi. No todellakin. Tiedätkö, me ei päästä ikinä näyttää meidän naamojamme. Me ei koskaan tulla saamaan 1000 sufia. Ei joku katsoja. Hiljaa! Siis sillä meidän kaveri. Niin. Sillä mikä Niko. Ai vittu. Tosiaan me ollaan kumpikin Urpolla koulussa. Sillä Nikolla on aika lailla samanlainen ääni. Joo, todellakin. Ei sillä on ihan erilainen ääni kuin mun. Niin se on täällä. Toi se on täällä ne oikeesti. Suunnat menee saa kaisin. No ei nyt mitään mainostusta meidän musiikkikirjasta. Mikä se? En edes muista sen nimen. Ei kukaan ole täällä, minun vissi. Niin. Tekisikö 3 vlogia tänään? Täh? Tekisikö 3 vlogia? Ei vituus. Ei pysty. Ehkä saattaa tulla silleen, että 2 vlogia päivässä, koska mulla on vähän tylsää yleensä. No en päivässä. No ehkä. 1-2 päivä. 1-2 video, eli ei 12, vaan 1 tai 2 videota tulee päivässä. Tänään tulee 2. Huomenna ehkä 1, ehkä 2, ehkä 1. Sisään menisi 15 videoa laittaa viikossa. Mut sitten mikä sitä nimi on? Mikä? Aina paikassa. Ei. Vaan tän videon nimi. Mikä se käyttäjä? En mä tiedä sitäkään vielä. Sekin pitäis keksiä. No, mutta ei nyt sitä puhuta. Puhutaan sitä vaikka skapessa. Joo, puhutaan vaan. 30 sekuntia vielä, niin Ai 30 eli sekuntia. 40. Koetaan lopetusta. 20. Lopetusta nyt koitetaan saada aikaiseksi. Ei varma. No kuvataanko me enemmän? Me kuvataan tänään 3 videoa. Eikä kuvata. Kuvataan me auppaa huomenna. Ei, kun me nyt pohditaan Sun katto ihan märät.
Onko milloin? Kattokaa nyt, sukat on ihan märät. No ihan varmasti näkee siellä. No näkee se tuosta kameran läpi paremmin kuin minut nähdään muu. Mitä sä teet? Me lähdetään nyt kotiin.